Palataan vuoteen 2024 minun toiseen synnytykseen. Toinen synnytys oli korjaava kokemus ensimmäisen verrattuna ja se tuntui tosi helpolta. Synnytys käynnistettiin Pallongilla laskettuna päivänä lapsiveden niukkuuden takia. Seuraavana yönä me mentiinkin sitten synnärille, kun Pallonki oli tipahtanut pois ja supistukset alkoi olla sen verran voimakkaita. Minulla oli ihan eri tavalla voimaa ja energiaa koko synnytyksen ajan, koska minä sain syyä ja juua. Ja ponnistusvaihekin kesti vain 4 minuuttia. Minulla oli synnytyksen jälkeen semmoinen olo, että minä voisin tehdä tätä heti vaikka uudestaan. Me ei tiedetty vauvan sukupuolta etukäteen, joten se oli aivan ihana hetki, kun kätilöt kertoi kumpi sieltä tuli. Ja sehän oli poika. Tästä synnytyksestä ei mitään ikävää sanottavaa. Epiduraali toimi niin kuin pitikin. Kaikki pelasi hyvin, ihanat kätilöt. Erittäin hyvä synnytyskokemus. Ei ole enää pitkä aika, kun syystä tulee se niin iso sisko. Onko kiva, kun meille tulee kohti vauva? Onko? Hoidat sen vauvaa sitten. Isi paistaa äitille lettuja, että äiti selviytyy tulevasta koituksesta. Nimittäin pitäisi synnyttää toivottavasti viimeistään huomenna. Se oli siinä. Se ehkä oli siinä jo. Aamulla laitettiin Pallonkin noin kello 9.30 ja äsken se tippui pois. Kello on nyt, mitä se on, 8 illalla. Semmoinen 11 tuntia kerkesi olla. Soitin synnärille, niin eivät voi ottaa sisään, kun kaikki salit on täynnä, että normaalissa tilanteessa, kun Pallonkin tippuu, niin sitten otettaisiin jo sinne, mutta salit on täynnä, niin sanoo vaan, että tuu aamulla sitten. Nyt otellaan sitten yö yli ja katsellaan uudestaan aamulla. Toivottavasti saisi vähän nukuttua. Kello on nyt 10:30 ja Pallonkin tippui pari tuntia sitten. Synnytysosasto on täynnä. Ei ole vapaata synnytyssalia, niin tässä otellaan nyt kotona. Aamuun asti pitäisi pärjätä. Näinköhän. Nyt tulee supistuksia 5 minuutin. 5 minuutin välein. Ja aikaisemmin sanottiin äitiyspolilla, että jos rupeaa tulla 5 minuutin välein, niin pitäisi mennä synnyttämään. Ja nyt vaan sanotte, että nähdään aamulla. Että jos pärjäät kotona, niin ihan hyvä olo on kyllä niin supistusten välissä, mutta sitä aina kun se tulee, niin ei se kivalta tunnu. Pääsi vihdoin synnytyssalliin. Supista, mutta tällä hetkellä mennään vasta ilokaasulla. Kello on ehkä 12:30 yöllä. Mut Pallonkin teki tehtävänsä, on 4 senttiä auki nyt. Käydään kokeilemaan tämän käyrän ottamisen jälkeen vielä ammetta ja sitten toivottavasti epiduraali. Kunhan vähän lyhentys vielä tuo kaula. Minä mietin tossa, että en mene mihinkään altaa se oikeesti, jos tää koskee näin paljon. Se on mietinnässä, että käydäänkö uunissa uimaan tuossa vai eikö? Pulahtaako vaikka eikökö? Siinäpä vasta kysymys. Kello on 1:30 yöllä ja minä sain äsken epiduraalin ja on taas ihan uudesti syntynyt olo. Seuraavaksi sitten vauva saa syntyä. Toivottavasti syntyisi vaikka kohta ennen aamua.
menisi vähän nopeammin kuin Simin kohdalla. Tervetuloa maailmaan, Boba. Iskä, mitkä fiilikset? Sopistaako nyt? Taitaa lähteä noussa. Meni ihan näin, kun se on siellä. No, ehkä 95 hujakolla. Joo. Vähän väsyttää ja nälkä. Oi rakas. Nuku. Eikä kuin kiikkutuoli. Nuku. Siinähän on hyvä nukkua. Aivan. Ehkä ne tuo sulle vielä sängyn. Kello on nyt 4:30 aamulla ja äsken meni lapsivesi ja on nyt tällä hetkellä 7 senttiä auki. Nyt vähän tankkausta tästä, että jaksaa sitten ponnistaa vauva ulos. Ihana, kun saa syödä ja juua. Koska sinisynnytyksessä mie en 12 tuntia saanut. Feel so good. Ja saa oikeasti energiaa. Ja nyt on ihan hyvä olo. Äsken katsottiin uudestaan kuuelta, niin ei ollut tapahtunut mitään edistystä. Eli edelleen 7 senttiä, niin laitettiin nyt oksitosiinitippa ja lisää epiduraalia menemään. Alkoi vähän taas tekee kippeitä nousupistukset. Ilokaasu, my best friend. Jospa tää tästä nyt lähtisi edistyy. Ei kerennyt ihan tämän yövuorokätilön työvuorolla syntyy, että kohta vaihtuu vuoro ja tulee uusi kätilö. Tämän päivän aikana kuulemma, eli syntypäivä on jo tiedossa. Eli Boba syntyy 3.7.2024. Ollaan jo lähellä, ollaan niin lähellä. Nyt oli jo supistaessa semmonen 9 senttiä auki. Ja Boba siellä painaa hyvin vastaan ja on tuloillaan. Kello on, hyvä, kello on tasa 7 aamulla. Ei ihan tullut samaan aikaan kuin Sini. Sini syntyi 6.34 aamulla, niin 7.15 vaihtuu kätilöiden vuoro. Eli kohta tulee uusi kätilö. Niin he pääsee sitten heti tosi toimii. Jäiks. Hyvä. No niin, pieni työntö. Pieni. Puhalla vaan. Puhalla. Puhalat käsittää. Puhalat vaan. Puhalla. Elä työnnä. Puhalla vaan. Tosi hienosti. Nyt puhaltelet vaan. Hyvä. Onko se niin? Nythän on syntynyt. Onnekko kello se. Ja isähän se oli oikeassa. Ja oikein siellä reippaana synnytti. Nippa taitaa olla siellä puolella. Ei ole lupaa. Boba syö ensimmäistä kertaa. Nyt on mennyt suunnilleen tunti synnytyksessä. Ei tunnu missään. Onko siinä hyvä? Nyt se iskän sylissä.
Maistuuko? Vahvasti lähti vähän ääni. Ja voit silittää. Piti silattaa tuonne vähän rilttiä alle, niin se pysyy siinä. Nyt ei pidä siitä, ne kiinni vaan.